Iltaa, arvoisat katsojat. Mitäs on makutestinä tyrsää? Mitä? Ei, kun makkaran tyrsää. Eli toisin sanoen Tapolan savulenkki on tänään makutestissä. Ja juomana mulla on maitoa. Punaista maitoa, eli täysmaitoa. Joo, eli tässä lähtee nyt tosiaan testeen Tapolan savulenkki originaal. Ja mitä tässä vielä voisi sanoa? Energiaa 237 kilokalorien 100 grammassa. Ja tässä paketissa on 0,5 kiloa. Tästä jo semmoinen 200-300 kaloria tulee. Eli sianliha, vesi, perunajauho, kamara, hyi, nahka, hyvä, suola, maltodekstriini, soija, proteiinivalmiste, sinappijauhe, sokeri, stabilointiaineet. Aika paljon tähän työnnetään kyllä tämmöistä turhaa roskaa. Mausteet, paprika, korianteri, aromit, valkopippuri, mustapippuri, chili, inkivääri, muskotti, pähkinä. Jo lihapitoisuus 53%, rasvapitoisuus 17%. Nyt haistetaan. Tää tuoksuu kyllä ihan makkaralle. Mä nyt tykkään raakaa tästä ihan makkaralle. Tuota. Vähän semmoinen kuivakan oloinen tää ensimmäinen aistimus tästä on, että tuoksu on kyllä hyvä. Ja koostumus on ihan hyvä. Pannaan kuten paistaa tai grillaan, niin tähän tulee lisää makua. Hieman mauttoman oloinen kyllä. Eikä toi savun makukaan kyllä oikein tunnu. Ja, siis oikeastaan aika mauttoman makuinen makkara, mutta toisaalta sitten taas semmoista on hyvä syödä, kun ei mitään pahoja sivumakuja. Mut mä annan tällä arvosana 3/5. Nyt tätä voi syödä ja keitettynä, paistettuna, grillattuna voi olla ihan jeesi, mutta tälleen niinku pikahuikopalkin ihan jees, mutta ei ehkä ihan favoritti. Mutta 3/5.